Terve kaikki! Tänään tässä videossa haluaisin puhua hieman taumaturgiasta, eli ihmeiden teon taidosta, joka on aika semmoinen ihmeellinen asia. Ja ylipäätänsä puhua myös hieman kaikenlaisista ihmeistä ja ihmeellisistä asioista täällä maailmassa. Aluksi voisin mainita tähän kuitenkin heti alkuun, että jos pitäisi sanoa yksi tärkein asia, mitä olen oppinut tässä elämän ajassa ja opiskeltuani kaikenlaisia henkisiä ja myös ihmisen psyykkeeseen liittyviä asioita ja muitakin tieteellisiä näkemyksiä maailmankaikkeuden olemuksesta ja rakenteesta, niin voisin sanoa, että yksi näistä oppimistani asioista, jonka varaan laskisin kaiken muunkin tiedon, on se, että sellainen, minkälainen uskot maailman olevan, niin sellaisena sen myös havaitset. Tämä on väistämättä aika perustavanlaatuinen totuus siinä mielessä. Ja usein ihmisen elämä ja elämän laatu määrittyy hyvin paljon just siitä, minkälaisena he pitää totuutta ja mitä he kokevat maailman olevan. Ja voisi sanoa, että myös aika paljolti myös ihmisten tämmöiset ongelmat, niin ja miten he niihin suhtautuvat määrittyy myös tämän kautta, sillä tähän nyt ei tarkoita sitä, että jos joku uskoo maailman olevan jotenkin täysin päinvastainen kuin se on, niin että ei syntyisi minkäänlaisia ongelmia. Esimerkiksi jos uskoo pystyvänsä lentämään ja testaa sitä, niin se ei välttämättä ajoita hyviä tuloksia. Mutta kuitenkin tältä pohjalta on hyvä aina laajentaa sitä ymmärrystään ja kokemustaan maailmasta. Nyt tuohon lentämiseen liittyen myös voi joku piintyneesti uskoa, että hän osaa lentää, mutta jos hänellä on myös siinä ymmärrystä ja älyä mukana, niin hän voi yrittää miettiä, että miten tuo lentäminen mahdollistuu. Joten tällaisten ajatusten pohjalta ihminen on lopulta myös oppinut lentämään käyttämällä lentokoneita tai jotain leijuntalaitteita muuta. Ja se ei poissulje sitä faktaa, että ilman näitä laitteita ihminen ei välttämättä pysty lentämään, ellei sitten mielen avulla. Mutta siinäkin niin tuo kokemus voi tulla siinä mielessä, kun aukaisee oven tähän tajuntaan. Esimerkiksi mä oon itse monesti unitilassa lentänyt ja myös tämmöisissä tietoisen unen näön kautta, kun on huomannut, että näkee tietoista unta, niin monesti silloin on ensimmäinen reaktio se, että lähdetäänpäs lentämään, koska mä tiedän, että se on mahdollista. Se kuulostaa ihmeelliseltä, mutta se ei ole siinä mielessä ihme, että mä oon avannut itselleni siihen mahdollisuuden. Spontaanisti, kun näitä lentounia esimerkiksi tullut, niin ne on aina liittynyt johonkin semmoisiin elämänvaiheisiin, että on jotenkin kokenut asioiden menevän
hyvin niin kuin keveästi tai vaivattomasti tai on vapautunut joistain asioista, jotka aikaisemmin oli sitonut kiinni tai jotain tällaisia psykologisia tilanteita voi tämmöisiä tilanteita aktivoida. Ja tässä niin kuin sama pätee sitten just siihen, että esimerkiksi me monesti pidetään ihmeinä juuri semmoisia hetkiä, että nämä meidän aikaisemmat uskomukset tavallaan joutuu koetukselle. Että tapahtuu jotain semmoista, mikä osoittaa, että se, mikä olemme ennen uskoneet, olikin jotain rajallista, että jotain sen ulkopuoleltakin voi olla mahdollista. Mutta sitten tavallaan kun sen asian jo sitten niin kun oppii, niin nämä ihmeet sitten alkaa muuttua enemmän arkipäiväksi. Että tarvitaan suurempia ihmeitä sitten rikkomaan ne vielä rajalliset näkemykset maailmasta. Ja nythän on sitten olemassa just tämä taumaturgia, mistä mainitsin, niin muinaisessa Kreikassa niin tämmöinen taikuuden laji, jolla just tietoisesti pyrittiin niin kuin luomaan tämmöisiä ihmeellisiä tapahtumia. Mutta tässäkin aina kyse ei ollut niin kuin varsinaisesti niin kuin mistään hengellisestä välttämättä, vaan nämä saattoi olla ihan tämmöisiä taikatemppuihin liittyviä temppuja, millä luotiin tämmöinen illuusio jonkinlaisesta ihmeestä. Kuten esimerkiksi myös muinoin hellenistisissa maailmassa ja antiikin aikana ylipäätänsä, kuten myös muissakin uskonnoissa, aina tämmöinen vähän niin kuin taikatemppuilu on kulkenut mukana näiden samanistien maailmassa. Et jo lähteen siitä, että tulen synty ja tulen luominen oli aikaisemmin ihme ennen kuin oli muutama valaistunut, joka osasi sen tulen sytyttää ja käyttää. Sitä ei kaikki aina tienneet. Nyt puhutaan hyvin kaukaisista menneisyyden asioista. Ja ne olivat niitä ihmeiden tekijöitä, jotka osas tai ties jotain näitä kätkettyjä luonnon voimia tai luonnon salaisuuksia. Vähän sama kuin yleensä käytetään esimerkkinä sitä, kuten jos osasi laskea, koska auringon pimennys tulee, niin pystyy luomaan semmoisen illuusion, että sä hallitsit itse asiassa aurinkoa ja pystyt pimentämään sen. Kun sä tiesit sen oikean hetken ja muut ei tiennyt sitä, niin sä pystyt sen näyttää, koska se tapahtuu. Ja nämä on tämmöisiä, voisi sanoa maallisia esimerkkejä siitä, että näiden kaikkien ihmeen taustalla on jonkinlainen mekanismi, miten ne toimii. Mutta silti sitten niin kun, voi tapahtua paljon semmoisia kans ihmeitä niin kun siitä huolimatta. Niin kun tuli vaan mieleen, että oliko se jopa Orson Welles, joka opiskeli jotain tämmöisiä mentalistien temppuja, kylmäluentaa ja kuumaluentaa ja muita semmoisia jippoja, millä hän näytti, että hän puhuu tiettyjä yleistäviä asioita tai jotain asioita, mitä hän pystyi päättelemään muista, niin hän teki tämmöisiä luentoja, jossa vaikuttaisi, että hänellä oli telepaattisia kykyjä tai hänellä oli joku yliluonnollinen keino, millä hän oli kertonut näistä ihmisistä tietoja, vaikka hän oli saanutkin nämä tiedot hyvin normaaleilla tavoilla ihmistuntemuksen ja päättelykyvyn ja muiden keinojen kautta, mutta kun hän teki näitä luentoja, niin hän yllättäen lopetti sen
koska hän järkyttyi siitä, kuinka tarkkaan hän alkoikin sitten niin kuin saada niitä tietoja silleen enemmän ihmeellisellä tavalla, mitä hän ei itse pystynyt selittämään, että hänen intuitionsa alkoi toimia ja hän vaan oikeat sanat tuli hänen suuhunsa. Ja tälleen. Toki näissäkin me voidaan sitten lähteä tutkimaan, mitkä on ollut ne alitajuiset puolet, koska me yleensä ollaan vaan tietoisia niin pienestä osasta, mitä meidän tietoisuudessa on. Ja väistämättä aina keskustellessa, nytkin tässä näin, niin mä tiesin, että mä haluan puhua tästä aiheesta, mutta nyt tääkin esimerkki, mistä mä puhuin ja nämä muutkin, niin tuli sieltä alitajunnasta, koska ne on jo tämmöisiä asioita, mitä mä tiedän, mutta nyt tässä oikeassa hetkessä, kun mä avaudun tälle asialle, niin ne alkaa tulla mun mieleen. Ja nyt antiikin Kreikassa myös ne ei ollut pelkästään tämmöistä temppuihin perustuvaa ihmeiden tekoa, jossa tälle ihmeen tekijälle se temppu olikin niin kuin täysin hallittu ja tiedetty, mutta et sen ihmeen havaitsijalle se vaikutti ihmeelliseltä. Vaan myös sitten tähän kuului tämmöinen alalaji, että niin kuin erilaisten henkien ja jumalolentojen kautta tapahtuneet ihmeet. Siinä mielessä, jos tutkii erilaisia tämmöisiä taikaoppaita ja tämmöisiä, jotka on täynnä näitä tämmöisiä kaikki ihmeitä, niin niissä yleensä liitetään ne erilaisiin henkiolentoihin, joiden attribuutteja nämä monet tämmöiset ihmeelliset asiat on. Ja sitten kun sä kutsut niitä, niin ne väistämättä toteutuu. Ja nyt sehän näitä voi selittää psykologisesti ja monesti ihmeellisiä synkronisteetteja myöskin tapahtuu. Ja tämmöisen pohjalta niin tämä taumaturginen prosessi, jos siinä käytetään tämmöisiä apuhenkiä muun muassa, niin oli siinä mielessä enemmän hallittua. Ja mäkin monesti, jos olen suorittanut jotain tämmöisiä operaatioita, niin mä oon pystynyt antaa semmoisen takuun, että varmasti jotain tähän asiaan liittyvää tapahtuu, että se on niin kuin täysin varmaa. Ja mistä mä itse sanon sen varmuuden siitä mun omasta kokemuksesta, että mulle itselle näin on käynyt, mutta et myös samalle, että jos mä alan yhtään sitä epäillä, niin se epäilys sitten myös sille jää sijaa, jolloin sitten se ihme ei välttämättä toteudu. Joten välttämättä näitä ihmeitä ei pysty sitten suorittamaan jonkun James Randin niin kuin tarkkailussa just sen takia, koska en tarkoita sitä, että niitä ei olisi vaan, tai että ne perustuisi huijauksiin siinä mielessä, vaan vilpittömään semmoisen niin kuin mahdollisuuteen vaan, että antaa jonkun ihmeen tapahtuu. Mutta kuitenkin siinä se toisen vastaava vastapsyykkaus on niin voimakas, että se luo niitä epäilyksiä, jotka väistämättä myös toteutuu. Mutta tästä me päästäänkin vielä syvempiin ihmeisiin just siitä, että mitä sitten tämmöinen ihmeiden tekijä, joka suorittaa näitä ihmeitä, niin kuin mikä tahansa syyn se onkaan, niin miten se eroaa sitten tämmöisestä luonnollisesta ihmeestä, jonka syntymekanismi ei tunnettu, niin varmaan on monesti erilaisia vaikka ihmepelastumisia, kun ihmiset joutunut hädän hetkellä ja tämmöistä. Tämä maailma vaikuttaa hyvin ihmeelliseltä paikalta siinä mielessä, että kuitenkin kaikenlaiset asiat on mahdollista. Mutta näihinkin asioihin me löydettäisiin ratkaisu tällaiselta pohjalta kuitenkin, että kuinka paljon simultaatiota tämä koko todellisuus oikeasti on. Jos tämä onkin vaan tämmöinen tietokonepeli ja
periaatteessa mitä tahansa voidaan ohjelmoida. Ja mikä se ohjelmoitsija on, niin sehän me olemme kaikki ihan itse. Että niin kuin mä aloitin tänne, että se minkälainen me uskotaan tämän maailman olevan, niin sellainen se on. Ja olisi hirveää elää tällaisessa maailmassa, missä ei mitään ihmeitä ole. Ja kaikki olisi semmoista ankeata ja tylsää ja tämmöistä, tai niin kuin siitä puuttuisi se taika ja ihmetys. Lähinnä myös just siinä, että se ihmeet mahdollistaa sen, että ymmärtää sen oman rajallisen maailmankuvansa niin kuin rajallisuuden, mutta samaan aikaan niin kuin tiedostaa, että sen ulkopuolella voi olla mitä tahansa. Että koko ajan suuntautuu sinne päin ja etsii sieltä inspiraatioita. Ei niin kuin jymädä mihinkään yhteen niin kuin pyhään kirjaan tai uskoon tai dogmiin tai mihinkään tiettyyn juttuun. Ja nyt me voidaan teknologian avulla niin kuin muuntaa nämä kaikki monet ihmeet todellisuudeksi, niin kuin Arthur C. Clarke sanoi, että tulevaisuuden tekniikka näyttää aina taikuudelta niin kuin nykyhetkessä tai primitiiviselle mielelle. Mutta silti, vaikka me nyt keinoälyn kautta ja muiden masinoiden kautta pystytään tuottamaan näitä ihmeitä, niin me jätettäisiin silti tilaa vielä näille ihmeille, jota ei vielä teknologiallakaan voi tuottaa. Ja nykyään se vaara just sit on siinä, että me jymähdetään liikaa sitä, että me saadaan näiltä meidän ihmeellisiltä laitteiltamme niin kun meidän mielelle riittävästi kaikenlaista ihmeteltävää, että me ei enää lähdetä etsiä sitä sisäistä ihmettä. Tai niin kun sitten vastaavasti, kun menee jonnekin metsään tai tälleen, niin sieltä sitten ei ne enää niin kuin ne merkitse mitään ne asiat, mitä muinaiset ihmiset löysi metsästä tai mitkä oli niille arkipäivää. Tai päinvastoin juuri sitten käykin, kun tajuu vihdoin jättää ne älylaitteet kotiin ja mennä sinne metsään ja löytää uutena sen maailman juuri, mikä sieltä avautuu. Ja ne kaikki vaikuttaakin ihmeiltä. Miten kaikki kasvit ja eläimet ja kaikki niin kuin toimii täällä. Ja se on ihmettä. Ja ei tarvii sen ihmeellisempää uskontojakaan. Niin kuin, että uskonnotkin on siinä mielessä vieraantuneet tästä todellisuudesta, että etsitään sitä niin kuin, tavallaan perimmäistä totuutta ja syytä joku jumaluus, että se on pakko olla tämän arkisen maailman tuolla puolen. Mutta harva niin kun edes miettii sitten, että yksi kasvi vaikka tai mikä tahansa puu tai joku, niin ne on niin suuria ihmeitä tai elävät olennot. Jokainen asia, miten me hengitetään ja miten me elätään ja koko tämä meidän olemassaolo ja kaikki, ne on oikeasti vielä ihmeitä, vaikka sä kuinka tieteellisesti niitä kaikki tutkit ja pohdit. Ja sieltä löytyy vastauksia, mutta ne ei ole lopullisia vastauksia niinkään kauan, että ne poistaisi sitä perimmäistä ihmettä ja ymmärrystä siitä, että oikeasti ei itse tiedä oikeastaan mitään, että on täysin ihmeissään tämän todellisuuden äärellä. Mutta ei se väärin ole, vaan nimenomaan se ihme tuo kiitosta ja semmoista palauttaa nykyhetkeen. Näkee, että okei, että ne asiat, mitä mä ehkä murrehdin menneisyydestä tai pelkään, että tulevaisuudessa tapahtuu, niin ne kaikki katoo sen nykyhetken ihmeen kautta. Ja sit kun ymmärtää, että sen nykyhetken
mikä tahansa se tilanne on, aina voisi olla kuitenkin vielä huonommin. Mutta että jos nyt selvii tämänkin hetken, niin tavallaan se on ihme itsessään. Ja se helpottaa sitten niin kun jatkamaan sitä nykyhetkeä kauemmaskin tulevaisuuteen. Nyt yleensä monesti olen itse tälleen niin kun pyrkinyt ajattelemaan positiivisesti ja inspiroitumaan, niin kun, et lohduttamaan ja toivomaan, niin kun, että asiat menee aina parempaan suuntaan. Ja näinhän se on. Mutta kun siihen tavallaan tulee varmuus, että näin se voi mennä. Mutta en mä niin kuin pessimismiäkään hylkää tavallaan, että siinähän on juuri se viisaus, että ei ainakaan petty sitten mihinkään, jos asiat ei menekään aina niin hyvin. Mutta että kuitenkin niin kun, se tuo sen ihmeen kuitenkin sitten, että herranen aika, että asiat menikin paljon paremmin kuin mä luulin, että se mitä odottaa, niin tavallaan jos pistää odotukset vähän alikanttiin, niin sitten niin kun, se tulos voi ollakin niin kun, todella ihmeellinen, mahtava. Mutta silti ymmärtää, että se periaatteessa se potentiaalisuus on kuitenkin aina ääretön. Että pitää semmoisen hyvän balanssin näiden asioiden välillä, että kaikki on mahdollista, mutta periaatteessa jos sä tyydyt sitten myös kans vähän, niin sitten sä voit olla semmoisessa aina runsaudessa. Stoalaiset muun muassa tässä oli niin kuin hienoja, ja näissä nykyaikana meidän pitäisi sitä enemmän ehkä kaikkien oppia. Että tavallaan. Ja ylipäätänsä, että sitten kun sun kaikki unelmat myös toteutuu, niin loppujen lopuksi ei sekään niin kuin ole sitten ratkaisu siihen, mitä sä teet seuraavaksi, vaan sitten pitää keksiä jotain muuta. Ja mennään aina kohti näitä suurempia ihmeitä, ja myös kun haluaa auttaa sitten muita niin kuin heidän elämässään löytää heidän omat ihmeensä, niin se varmistaa myös, että niitä ihmeitä sitten riittää jatkuvasti. Ja ei voi muuta sanoa tässä vaiheessa kuin sitten, että jatketaan näitä ihmeiden tekoa ja näitä videoita. Mä löysin täältä metsästä, maaseudulla olen käymässä, niin tällaisen majan täältä puusta, mutta täällä oli kiva tehdä tää video.